Hei Höyry, mitä mieltä oot tästä pelistä vai mitä tämä on? Onko tää hevospuoloa vai mitä tämä on? Mä sanoisin, että kun olen nyt tämän ensimmäisen puoliajan kattonut, niin mä olisin niinku sitä mieltä, että mua niinku vaivaa tässä pelissä niinku lähinnä se, että jos jokirapu ei ole oikean värinen, niin onko se silloin edes jokirapu? Tai kun en mä tiedä, kun en mä No, tiedä kysytäänpäs kommentaattorilta Eino H. Kentältä, mitä mieltä hän on. No, Joo, se on kyllä hieno juttu tää peli, kun ottaa koskenkorvaa oikein kunnolla, niin kyllä se sieltä taipuu kuule peli kuin peli. Oli se sitten pippeli vai mikä vaan olikaan. mä ihmettelen vaan, että kun siellä on paljon sinipaitaisia ja paljon keltapaitaisia, yhdellä vaan on punainen paita, niin kuinka se voi pärjätä tuossa porukassa? Punapaita se pärjää aina. No, tuomari on aina oikeassa.